Moro! Mä oon ja tässä ihan nopea kommentti liikenne- ja viestintäministeri Timo Harakan tuoreemmasta aivopierusta nimittäin. Ää, liikenne- ja viestintäministeri Timo Harakan johdolla on nyt alettu selvittää, ää, koska EU-direktiivi siihen antaa mahdollisuuden, että voitasko ulkomaisia suoratoistopalveluita hieman verottaa lisää. Ja ajatuksena on se, että, että jos me pakotettaisiin tämän EU-direktiivin nojalla, esimerkiksi tämmöiset Netflixit, HBOt, Amazonit, Twitchit, mitä näitä nyt on, maksullisia ulkomaisia suoratoistopalveluita. Jos me pakotetaan heidät maksaan Suomen valtiolle vähän lunnaita, niin sitten näitä lunnassarahoja voitaisiin käyttää suomalaisen TV-viihdetuotannon tukemiseen. Ja no voidaan ihan aluksikin sanoa, että vaikka joku EU-direktiivi antaa johonkin mahdollisuuden, niin eihän se tarkoita sitä, että tätä mahdollisuutta tarvitsee automaattisesti yrittää käyttää. Koska faktisesti tämäkin vero, aivan niin kuin esimerkiksi exit-vero, on yhdenlainen muuri tuossa meidän rajalla, ja nyt varsinkin kun se tehdään digitaalisen maailman, niin se tie tiedetään, että se on jo valmiiksi kuollena syntynyt ajatus, mutta ajatuksena on siis kasata suomalaisten kuluttajien ympärille jälleen hieman lisää piikkilankaa, jotta me ei päästä sitten nautiskelemaan kansainvälisen vapaan markkinatalouden meille Suomesta viihde sisällöistä ja varsinkaan niin halvalla kuin niitä voisi noin muuten saada. Voi jo ihan niin kuin, siis tämän Opetus- ja kulttuuriministeriö julkisti tästä pidemmän tiedotteen, ja ajatuksena on se, että tästä saataisiin 6-20 miljoonaa euroa vuosittain tuottoa tällä verolla. Mutta tämä on sinällään ihan mielenkiintoisesti markkinoitu ja varmasti ihan tarkoitushakuisesti myöskin, koska Harakka sanoi, että nämä tilasohjelmapalvelut velvoitetaan rahoittamaan suomalaista sisältöä. Mutta faktahan on se, että jos näille palveluille asetetaan oma tullimuuri, niin mitä te luulette? Karsiiko nämä yhtiöt omista katteistaan vai nostaako he palvelun hintaa siinä maassa, johon ne tullimuurit on asetettu? Mitä luulette? Koska kaikkien, käytännössä kaikkien kansainvälisten kauppa-artikkeleiden ja, ja tavaroiden tuotteiden markkinalla, niin jos maa asettaa tullimuurit, niin silloin ne tuotteet muuttuu kalliimmiksi niille kuluttajille, jotka on siellä tullimuurien sisällä. On ihan utopiaa ajatella, että etteikö kuluttaja maksaisi loppuviimein tämänkin käsittämättömän <coughs> tämän piikkilangan pystyttämisen itsensä ympärille ja näin käsittämättömän ajatuksen siitä, että, että, että tämmöisiä suoratoistopalveluita ruvettaisiin erillisellä verolla verottaa. No Toinen vaihtoehto on tietenkin se, että jos, jos tuota palvelun tuottaminen johonkin maahan alkaa vaikuttaa liian vaikealta, esimerkiksi tämmöisessä Suomen kaltaisessa Lilliputtimaassa, joka on aivan täysin oma kielialueensa koko, koko planeetalla ja ainutlaatuinen mesta, noin 5,5 miljoonaa kuluttajan mesta, niin voihan se olla, että ne laitetaan suoraan Säppiin palvelu. Ja sitten ei enää Netflixi Suomessa tai ei enää Amazon Prime Suomessa koska mikäpä heitä estää. Mä luulen, että, että niin uuden sääntelyvimman ja verotusvimman myötä niin jossain vaiheessa nämä palvelut näpäyttää jotakuta maata ja mikäpä olisi parempi paikka aloittaa kuin tämmöinen pikkunen lilliputtimarkkina pohjoisessa. Ja ehkäpä, ehkäpä tästä ministerien, arvoministerien niin kertoo pikkusen äh, tiede- ja kulttuuriministeri Antti Kurvisen ja sitten liikenne- ja Timo Harakan kommentit, mitkä täällä opetus- ja kulttuuriministeriön sivulla on, Julkaistu. Ensinnäkin Antti Kurvinen sanoi, että, että tavoitteena on vauhdittaa koko audiovisuaalisen sektorimme asemaa kansainvälisessä kilpailussa. No joo, voidaan ajatella, että jos saataisiin vaikka 20 miljoonaa tai 6 miljoonaa tuosta verosta tuottoa ja se ohjataan suoraan kotimaisen audiovisuaalisen tuotannon tukemiseen, niin voi olla, että jonkinlainen marginaalinen hyöty. Saadaan tämmöisessä kansainvälisessä kilpailussa. Mutta mä sanon marginaalinen ihan vaan siksi, että todellisuudessa se hyöty tulee olemaan täysin marginaalinen. Jos me ajatellaan esimerkiksi, että, että pelkästään yleelle annetaan 5,5 miljoonaa euroa vuodessa, meillä on kaiken maailman taiken, kuntien ministeriöiden tuet audiovisuaaliselle alalle, ja siitä huolimatta me ollaan aivan globaali lilliputti tämmöisessä audiovisuaalisessa tuotannossa, niin kuvitteleeko joku oikeasti, että tämmöinen 6-20 miljoonaa euroa vuosittain lisätukia muuttaisi tätä tilannetta millään tavalla radikaalisti? Ja sitten vielä Timo Harakka sanoi, että kotimaisilla sisällöillä on tärkeä rooli suomalaisille. Niiden kilpailukyvystä täytyy pitää huolta. Jos kotimaisilla sisällöillä olisi niin tärkeä rooli suomalaisille, kuin ministeri Timo Harakka antaa ymmärtää, niin ei niiden kilpailukykyä tarvitsisi erikseen tukea millään uudella erillisellä verolla. Varsinkin kun otetaan huomioon, että Suomessa ää, kotimaista TV-tuotantoa tuetaan jo aivan valtavilla summilla. Pelkästään yleen budjetti on noin 5,5 miljoonaa euroa. Siitä sitten vielä kaikenlaiset valtion ja kulttuuriministeriön taiken, kaikkien mahdollisten tu tuenjakajien tuet, jotka siis kaikki ammentaa veronmaksajan taskusta ne omat rahansa, niin puhutaan kuitenkin niin sadoista miljoonista euroista, mitä tuonne TV-tuotannon puolelle joka vuosi valuu kotimaisen sisällön tuotannon tukemiseen. Et jos näillä rahoilla sitä ei olla saatu kilpailukykyiseksi, niin luuleeko joku, että 6-20 miljoonaa euroa vuosittain lisää tähän pottiin, auttaa tätä tilannetta yhtään millään tavalla? Fakta on se, että, että suomalaisen TV-viihteen kilpailukyky kansainvälisesti on varsin heikko johtuen pääosin siitä, että, että, että meidän ohjelmat on suomeksi, ja suuri osa näistä rahoista laitetaan kaikkeen semmoiseen, mikä on hirvittävä epäkiinnostavaa ulkomaisten silmissä. No anyhow, uh, tämä mun mielestä, uh, ehkä loppukaneettina voi sanoa, kun tuossa aikaisemmin oli tämä Elina Valtosen uh, Jersey-saarten uh, tilikohu ja kaikkea muuta, niin mun mielestä tämä aloitus on aivan oivallinen esimerkki siitä, miksi kannattaa säilyttää Tilit ulkomailla ja pitää huolta siitä, että sulla on joku ulko, ulkomainen pankkikortti. Nimittäin kun suomalaisten ympärille koko ajan kasataan enemmän ja enemmän piikkilankaa tällaisten exit-verojen ja kaiken maailman äh, suoratoistopalvelumaksujen ja kaikkien muiden äh, muodossa, niin on ihan hyvä, että sulla on ulkomailla joku tili, johon voit laillisesti siirtää rahaa ja ostaa tämmöisiä palveluita, joille kasataan tullimuureja täällä Suomessa, niin voit ostaa niitä ulkomaisilla ulkomaisen tilin kautta. Ja sitten vaan VPN käyttöön ja, ja voi ohittaa tämän koko järjettömyyden. On, on yksi, tämä on yksi tapa tukea niitä palveluntuottajia esimerkiksi, tai sisällöntuottajia esimerkiksi Twitchissä, tai, tai tuota, oli ne nyt sitten HBO-sarja tai Netflixä tai mitä tahansa. Mutta kaiken kaikkiaan tämä koko ajatus on mun mielestä täysin kuolleena syntynyt. Suomi ei, eikä suomalaiset tarvitse enää yhtään ainutta, Äh, muuria tuohon rajalle, jotka estää meidän, meidän tota, kuluttajien äh, vapaamman toimimisen kansainvälisellä markkinoilla. Siinä ei yksinkertaisesti ole mitään järkeä, että me käperytään täällä oman kuoremme täällä pienessä pienessä äh, marginaalista kieltä puhuvassa Pohjassa. Mutta sen pidemmittä puhetta, äh, me palataan ensi kerralla asiaan. Se on moro.